ystävä, mitä te siellä oikein teette? Ei siellä ole enää ketään. Ja minähän sanoin teille, että taivas, se on minun mieheni. Kiitos, Sofia. Otetaan vielä uudestaan. Kerto vielä. Kiitos, kiitos. Ole hyvä. Mitä te siellä oikein teette? Ei siellä ole enää ketään. Ja minähän sanoin teille, että te... Taivas! Se on minun mieheni. Joo. Oikein hyvä. Koitetaan yksi kerta vielä. Kiitos, kulta. Okay. Yksi vaan. Hyvä ystävä, mitä te siellä oikein teette? Ei siellä ole enää ketään. Ja minähän sanoin teille, että... Taivas!